Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla käydään läpi vuonna 1918 käytyä Tampereen taistelua Suomen sisällissodassa. Se on melkoinen rähäkkä. Siellä kymmenet tuhannet miehet ampuivat toisiaan. Ja tämä video on käyty läpi enemmän valkoisten silmin katsottuna. Mutta mennäänpä sitten itse aiheeseen. pohjustetaan aihetta hieman. Eli mennään aikaan ennen kuin itse Tampereella alkoi rytistä. Vuonna 1917 oli punakaarti perustettu myös Tampereelle, joka sitten tammikuussa otti vallan itselleen ilman veren vuodatusta. Punakaartilaiset eivät oikeastaan tehneet terroritekoja siis Tampereen punakartilaiset. Ja muutenkin punainen terrori oli hyvin vähäistä. Mitä nyt muualta tulleet punakartilaiset saattoivat tehdä surmia ja muita ei niin toivottuja laittomia tekoja. Mainittavan arvoista on myös se, että Tampereen kaupunkitaistelua pidetään edelleenkin suurimpana kaupunkitaisteluna, mikä on käyty Pohjoismaissa. Tampereelle tuotiin panssarijunaa Venäjän puolelta ja Tampereella sijainnut Lokomo-tehdas alkoi valmistaa myös panssarijunia. Seuraavaksi käydään vähän läpi, miten rintamat muuttuivat ja valkoiset pääsivät kohti Tampereetta. Maaliskuun alkupuolella Mannerheim halusi tehdä yhden ratkaisevan voiton ennen kuin saksalaiset saapuisivat varmistamaan sen valkoisille. Tampere oli Mannerheimin mielestä hyvä kohde, koska se oli yksi elintärkeä kaupunki punaisille. Ja olisihan se melkoinen sulka hattuun. Lisäksi Tampere tuli olla vallattu 25. maaliskuuta mennessä. Ainakin jossain vaiheessa Mannerheimin papereissa oli näin merkattu. Alkujaan operaatio käsitti 12 000 miestä nämä jaettiin neljän ryhmään. Lännestä ja luoteesta kohti Tamperetta etenivät Ernst Lindenin satakunnan ryhmä ja Harald Jalmarssonin johtama Jalmarssonin osasto. Idean ja koillisen suunnalta etenemisen hoitelivat Martin Wetzerin Hämeen ryhmä ja Karl Fredrik Wilkmanin Jämsän ryhmä. Suunnitelmana oli saartaa, punaiset ja näin katkaista punaisten pakotie Tampereelta Oriveden kautta. Tämän jälkeen satakunnan ryhmän tuli suunnata eteläpuolelle saartain se puoli Tamperetta ja näin tarkoitus oli saada kaksi mottia aikaiseksi, joista toinen oli siis Tampere. 15. maaliskuuta kaikki sitten käynnistyy, kun Jalmarssonin ryhmä lähtee etenemään kohti Kurua, josta 16. maaliskuuta punaiset vetäytyvät Tampereelle. Jalmarsson ei tiennyt tätä, joten hän sai kulunut itselleen vasta 17. maaliskuuta. Mannerheim käski heitä etenemään ja ryhmä saa vallattua Muroleen 19. päivä. 16. päivä. Jäämsän ryhmä etenee kohti länkipohjaa ja saa vallattua sen vielä samanisena päivänä. 17. maaliskuuta oli Hämeen ryhmän tarkoitus aloittaa eteneminen Vilppulassa, mutta starttaus yskähteli ja niinpä Vilkman päätti perua omaan hyökkäyksensä kohti orivettä. Mutta tuon ajan viestiliikenne takkusi huomattavasti enemmän kuin nykyään ja kaikki eivät tienneet sitten tästä peruuntumisesta, ja osa joukoista hyökkäsi 18. maaliskuuta. Seinäjoen grenatööripataljona valtasi oriveden, mutta he joutuivat perääntymään punaisten tuoreissa panssarijunan pelipaikoille. 19. päivä punakaarti alkoi miehittää Tampereen ympäryskuntia. Vilkman Joukkoinen valtasi kuitenkin jo 20. päivänä takaisin valkoisten hallintaan oriveden, mutta punaiset olivat ennättäneet tyhjentää oriveden, joten motti jäi tekemättä. Samaisena päivänä punaisten pohjoisrintaman komentaja Huuko Salmela julusti kaupunkiin sotatilaan. Salmelalla oli käytössään noin 14 000 sotilasta. Mainitaan nyt vielä, että osa näistä oli naiskartilaisia. Jalmarsson jätti oriveden kokonaan väliin ja lähti joukkoinen kohti Teiskoa. Vetser sen sijaan lähti kohti kankaan päätä. Linderin eteneminen kohti etelää koki myös kolhuja, kun ryhmä jäi taistelin kanssa jumiin Hämeen 21. päivä Mannerhem määräsi Jalmarssonin kaveriksi ratkaisemaan Hämeenkyrön taistelut. 23. päivä Viljakkalakin oli vallattu niinpä nämä kaksi ryhmää ottivat suunaksi Tampereen. Vilkmanin ryhmän oli määrä edetä nyt etelästä kohti Tampereetta. Ennen valkoisen saapumista Tampereelle ottoville Kuusinen ja Kullervo Mannen kävivät nostattamassa sotilaidensa mielialoja väittäen samalla, että Ikaalisissa vielä taisteltaisiin, vaikkei näin ollut. Oman käsitykseni mukaan punaistenkaan johto ei hirveästi uskonut heidän mahdollisuuksissaan Tampereella, koska olivat hänen ensimmäisiä, ketkä lähtivät livohkaan. 23. päivä. Tampereen taivalta alkaa sataa muut, muutakin kuin vettä. Kangasalalta käsin valkoiset alkoivat moukaroimaan Tamperetta. Samaan aikaan jääkäriluutnantti Armas Kohonen yritti joukkoinen vallata messukylää onnistumatta tässä. 24.4. Vilkmanin joukot saivat vallattua Helsinki poriin välisestä radasta useamman kilometrin, joten tärkein huoltoreitti Tampereelle oli nyt punaisilta poikki. Ja on hyvä muistaa, ettei tuolloin autokalustoa ollut samalla mitalla käytössä kuin nykypäivänä. 25. päivä. Osa Vilkmanin joukoista saapui Tampereelle. Tällä välin Jalmarssonin osasto valtasi Ylöjärven. Messukylän kirkon aluekin siirtyy nyt valkoisten hallintaan. Mainitaan nyt vielä, että 14-vuotias oli nuorin uhri, joka valkoisten kirjoista löytyy. Punaiset vetäytyivät nyt Kalevan kankaalle. Linderin joukotkin laittavat lusikkansa soppaan vallaten Tampereporiin välisen radan. Nyt Tampereen huoltoyhteydet oli punaisilta poikki, mutta valkoiset eivät missään vaiheessa saaneet Tampereen mottia täysin tiiviksi. Epilen kaupungin osassa oli punaisilla vahva puolustuslinja, joka piti Tampereen taisteluiden loppuun saakka. 25. ja 26. maaliskuuta valkoiset toimittavat tarjouksen antautumisesta ja Kuulerun Manner olisi tähän tarttunut, mutta Punaisten esikunta oli täysin toista mieltä. Punaiset jakoivat Tampereen kolmen puolustusalueeseen, ja heidän toivonsa oli, että kaupungin eteläpuolella olleet joukot olisivat päässeet murtautumaan saartorenkasta läpi apujoukkojen kerran. 26.3. osa punaisista yritti paita junalla etelään, mutta valkoiset pysäyttivät junaan ja tulittivat sitä. Kymmeniä punaisia kuoli ja monia haavoittui. Samaisena päivänä Jalmarsson menetti 50 miestä, yrittäessään vallata Epilän aseman. Vilkmankin joukkoinen kohtasi punaisten puolustusasemat Kalevan kankaalla ja joutui perääntymään. Seuraavana päivänä valkoisten hyökkäys etelästä ei saanut tuulta oikein siipiensä alle, niinpä Mannerheim otti käyttöönsä asevelvollisia ja ruotsalaisia vapaaehtoisia suojeluskuntalaisten kaveriksi. Tähän saattoi vaikuttaa sekin, että onkin jämi, minkä valkoiset valtasivat, menetettiin nyt naiskaartille. Ensimmäinen, jota kutsuisin valkoisten suurhyökkäykseksi, käynnistyi 28. maaliskuuta valkoisten tykkitulella kohti Kalevan kangasta. Valkoiset kävivät taisteluita myös muilla alueilla pitkin Tamparetta, mutta päätaistelualue oli kuitenkin tuo Kalevan kangas. Valkoisten tykistökeskitys ei oikein puurrut toivotulla tavalla. Ja se meni ymmärrykseni mukaan yli puolustuslinjasta, eli tiedustelussa oli ehkä jotain pieniä puutteita. Valkoiset kärsivät suuria tappioita. Näissä taisteluissa jotkin osastot menettivät jopa taistelukykynsä. Taistelujen painopiste oli ravi-radalla ja hautausmaalla. Lopulta valkoiset onnistuivat valtaamaan nämä alueet. Mutta tappioiden vuoksi he joutuivat hengähtämään ja kokoamaan rivinsä ennen seuraavien alueiden valloitusta. Tällä aikaa punaiset tekivät uuden puolustuslinjan Tammelaan. Eino Rahja yritti Lempäälästä 2000 miehensä kanssa murtautua valkoisten saartorenkaan läpi onnistumatta tässä. Sillä käytiin nyt kovia taisteluita Tampereella olleiden miesten vetäessä henkeä. Tampereella hyökkäysten ollessa tauolla Valkoiset ampuit kuitenkin tykeillä Tampereen keskustaa surmaten 250 punaista ja noin 30 siviiliä. Ensimmäinen huhtikuuta. Mannerheim antoi heille vielä mahdollisuuden antautua ja Ukasissahan luki, minkä hän lähetti, että mikäli valkoiset eivät antaudu, alkaa valkoiset vaihtamaan järeempää tykkikalustoa tuhoamaan Tampereetta ja punaisten vastarintaa punaiset kuitenkin hylkäsivät tarjouksen. 3. huhtikuuta oli antautumistarjous viimeistään umpeutunut, sillä valkoisten johto oli päättänyt valtauksen tapahtuvan tuolloin. Valkoiset jaettiin kolmeen ryhmään, siten että A-ryhmää johti Majuri Lauri Malmberg, B-ryhmää johti Eduard Ausfield ja C-ryhmää Erik Grafström. Tykki tuli aloitti Tampereen Moukaroinin aamulla kahden huitteita. Ja tunti tästä jalkaväki liittyi hyökkäykseen. Tosin yskähdellen, eli kaikki miehet eivät tahtoneet päästä liikkeelle. Kaikkiaan tykistö pehmitti punaisten asemia ampuen noin 5000 laukausta. Valkoiset kärsivät kovia tappioita ja he joutuivat valtaamaan kaupungin kortteli kerrallaan. Mainitaan nyt vielä, että Näsillinnästä käytiin varsinaista vääntöä, jossa linnanhaltija vaihtui useita kertoja. Näsillinnästä on tehty myös elokuva nimeltä Taistelu Näsillinnasta. Iltaan mennessä Tammerkoskin itäpuoli oli valkoisten hallinnassa. 4. huhtikuuta valkoiset sitten vyöryivät kosken yli ja punaisten pyristelyt olivat turhia. Punaiset eivät vieläkään luovuttaneet, vaikka valkoiset etenivät koko ajan huolimatta punaisten tekemästä vastarinnasta. Lopputulos alkoi jo hahmottua, ja valkoiset alkoivat säästelemään omia tappioitaan hidastain tahtiaan. Punaisia oli linnoittautunut raatihuoneelle. Ja he eivät menneet ensin antautua, mutta lopulta he sitten antautuivat, kun valkoiset uhkasivat ampua koko huoneen alas. 5. huhtikuuta valkoiset saivat haltuunsa Tampereen keskiosat ja punaiset vetäytyvät Pispalan ja Pyynikin alueelle. Viitisen punaista mukanaan punaisten ylijohto päätti lähteä pakenemaan Näsijärven kautta. Tuollahan oli talvi, niin se oli jäässä, eli eivät menneet uimalla vaan ihan juosten. 6. huhtikuuta valkoiset olivat hyökkäämässä Pyynikille ja Pispalaan. Epiläkin oli punaisten hallussa ja muistetaan se, että sehän oli sodan loppuun saakka punaisilla. Punaiset halusivat nyt kuitenkin neuvotella ja paikalle saapui punaisten lähetystö neuvottelemaan antautumisen ehdoista. Lähetystön palattua takaisin leirinsä päätös antautua syntyi nopeasti ja valkoinen lippu kohosi pyynikin näkötorniin puoli yhdeksän aikaan aamulla. Viimeisinä antautuivat Epilän harjulla taistelleet punaiset. Ausfeld oli vaatinut punaisilta panssarijunan luovuttamista ehjänä, mutta punaiset olivat ennättäneet räjäyttää sen jo edellisenä iltana. Antautuneet punaiset kerättiin kauppatorille, jota nykyään kutsutaan keskustoriksi. Vankeja kertyi noin 11 000. Johtajaksi osoittautuneet ja venäläiset ammuttiin käytännössä välittömästi, mutta muut siirrettiin vankileirille. Mannerheimin alkuperäinen tavoite Tampereen valtauksesta ennen saksalaisten maihin nousua ei täysin pitänyt paikkaansa, koska kolmas huhtakuuta oli hangossa noussut saksalaisia jo Suomen mantereelle. Ja tällöinhän Tampere oli vielä vähän keskeneräinen. Tässä tämänkertainen video. Kiitoksia kun katsoit sen ja palataanhan taas aiheeseen seuraavan videon parissa. Se on moro!